FIFA 18 julkaisupäivään asti, mulla on käynyt FIFA 18 giveaway, mistä voit voittaa FIFA 18 peli mille tahansa konsolille. Sä voit osallistua tähän tykkäämällä videosta, kommentoimalla mihin tahansa videoa ja tilaamalla kanavaan. Mä julkaisen voittajan FIFA julkaisupäivänä sekä Twitterissä että Instagramissa. Ja PS, jos me saadaan 40K täyteen ennen kuin FIFA 18 julkaistaan, mä arvon 2 peliä. Tarkemmat tiedot, se on nyt vielä tuolta videon kuvauksesta tuolta alhaalta, ja mä muuten äänitin tän kipeänä. Moi! Ja tervetuloa uuden videoon pariin. Tänään mä esitän teille HJK:n sekä Suomen maajoukkueen FIFA 18. Eli eikö tää aika selkeää, mitä mä tuun tekemään? Vielä kun mennään niihin tiimeihin, pieni mainostus. Eli jos sulla on FIFA 18 sisältö, niin tilaa ihmeessä tää mun kanava tosta alta. Ja kun oot tilannut, paina myöskin sitä kelloa siinä tilauksen vieressä. Niin mitä sitten saatte aina ilmoitukset näistä videoista, tai ainakin pitäisi saada tubeja aina toimii niin hyvin kuin sen pitäisi toimia, mutta niin kuin näin lähtökohtaisesti, niin et missä näitä videoita. Mut joo. Mennään tätä kickoffin kautta tosissaankin nää HJK Suomen maajoukkueen läpi. Mä kuvasin tällaisia videoja aiemmin tuolla Lontoossa, mutta mä ajattelin, että kun tää kerran niin kun tää EA Access tuli, nyt jo pääsen tsekkaamaan näitä tiimejä täällä, niin mä tein tän uudestaan, koska niin kun parempi äänenlaatu ja tälleen, kun sillä oli niin kun kauhea meteli. Eli mä veikkaan, että useampakin on sitä ehkä Suomen maajoukkue enemmän, niin mä menen siihen oikeastaan ensimmäisenä. Ja tsekataan vähän reitingejä tälle, eli tästä näin. Finland, tosissaan 3,5 tätä joukkue, kuten melkein kaikissa FIFOissa ollut. Ja mä en tiedä, pitäisikö mulla ottaa tää niinku live-päivitykset vai otanko mä sen. Mä otan oikeastaan sen pois. Elikkä nyt on niinku nää offline-tiimit, eli nää on niinku, mun mielestä on niinku, tää, niinku kun on nää live-muokkaukset, tää niinku vaihtuu nää reitingit niinku se, tottakai se niinku mukaan, miten ne on pelannut. Mutta kun on tää offline, niin tää on tavallaan tää niinku perusreiting, mitä ne yleisesti tulee olemaan kaiketi. Mä en tiedä, onko nää Ultimate Team-reitingit myöskin ja niinku jossain Carrierissäkin nämä reitingit kaiketi pätee nämä offline-reitingit nimenomaan, ellei päivitä Carrierissä ne reitingejä, siitä on totta kai niin kuin live. Mut siis täällä on Suomen kitit tosiaan sininen ja valkoinen, vieläkään ei ole lisenssejä kunnossa, että se on vähän sääli. Mut eipä siinä auta muuta kuin voivotella, että nyt mennään tämän itse niin kuin tiimin parille. Eli täältä täytyy kärjestä Teemu Pukki ja Joel Pohjanpalo, totta kai päivitetyillä kuvilla niin kuin olettaa Sopikran uusi FIFA kyseessä. Pukin overall on 71 ja Pohjanpalo 72. Ja mä en ota juurikaan kantaa, että onko semmoista niin kuin oikeita reitingejä vai ei, koska mä en oo mikään maajoukkue tai varsinkaan HJK niin kuin ekspertti. Et maajoukkueen pelejä mä pyrin katsomaan aina kovaan aikaa, mutta HJK pelejä ei tuu tsekattua kuin ehkä muutama kaudessa, että te voitte kommentoida noista reitingistä enemmän, niin kuin, että mikä on teemmeisesti niin hyvä rating, onko joitain mennyt niin kuin ihan metsät, jonkun pitäisi olla niin kuin paljon korkeampi tai niin kuin alempi rated. Kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa, palautetta saa antaa, mutta mä en niin kuin itse, mä luettelen niitä statsia, lähden käyn tämän materiaalin läpi ja tälleen, että mun tehtävä ei ole niin kuin näissä antaa sitä mielipiteitä. Mä annan niissä top 100 FIFA-pelaissa niin kuin paljon omia mielipiteitä, mutta näissä kun mulla ei ole niin paljon tietoa, ehkä pitäisi olla enemmän tietoa, mutta kun ei ole, niin mä en ole mikään paras sanoma mistään näistä. Mut Pukki kuitenkin tästä ihan ekana. Elikkä parhaita statsia on Agility 82, se on hyvä. Stamina siis 8 myöskin, että kuntoakin ihan riittää tällä. Pukkihan sai myöskin totsi viime kaudella, että se oli oikeasti hyvä totsi HP-pelaksi muun muassa. Mä tykkäsin pelata sillä. Sitten finishing on vaan 70. Se on aika keskiverto tällä niin kun, mä nyt puhun HP-pelaista, koska mä puhun Ultimate Team kielellä, koska se on mulle niin luontevaa. Ball Control 72. Ja muuta aika paljon punastakin täällä on tosin. Ne on yleensä just näissä puolustustatseissa ja niin kun, joissain syötöissä kuten niin kun long pass on vaan 3-5 erittäin heikko. Ja vaparien tarkkuus myöskin 40. Ja crossing 4-3 ja curve 5-3. Täällä on kyllä aika nihkeet statsit. Löytyy tupla 3 tähden ja high medium. Sitten pohjanpalo on täältä näin. Elikkä pohjanpalolla on aika tälleen niinku tasaisia statseja oikeastaan. Täällä ei mikään niinku silleen nouse ylitse muiden, mutta esim. Joku curve ja nää on vähän parempaa kuin pukilla kuitenkin. Finishing 72, heading 72, niin ikään shot power 73. Onko treiteissä? Tupla 3 tätäkin, mutta treiteissä siis ei oo mitään. Kaikkia pelejä mä en pysty käymään niinku tälleen in-game statseja läpi tässä. Ne löytyy varmaan footheadistakin, ainakin tulevien viikkoaikana lisätään sinne, ellei ne löydy jo. Sitten Hetemai, yksi omin parhaista pelaajista tässä. Eli kuten tiedätte, Hetemai on tosi hyvä kunto ja täältä löytyy tää 91 stamina. Se on oikeesti aika hyvä, tai tosi hyvä, ei mitenkään aika hyvä, vaan siis ihan niinku pelin parhaimmisto on melkeinpä. Aggression 86 on myöskin hyvä. Täällä on oikeesti hyviä statsia. Jumping 90, Balance 83, Agility 84. Että tietenkin noin fyysiset ominaisuudet on oikeesti niinku hyviä Hetemailla, kuten niinku aiempina vuosikin on ollut. Strength on alle 70, mut muuten tää eka statsirivi on todella kaunista katseltavaa. Niinku suomalaiset pelaksi niinku tosi hyviä statsia täytyy sanoa. No sitten, nää skill-attributsit ei oo enää ihan niin hyviä, että täältä löytyy edelleen kyllä aika paljon vihreitäkin. Mut just joku finishing on aika onneton, 54. Longshot shot power,
kaikki taklit sun muut on ihan hyvä, hyvällä mallilla kuitenkin, ei ollenkaan hassumpi pelaaja. CM ja LM voi pelata 4 weak footi, 3 skillit ja high, eli heitä on kova työmyyrä, että painaa molempiin päihin. Ja kuten nähtiin tuosta staminasta, niin se myöskin jaksaa painaa koko pelin niin kuin molempiin päihin, ei ongelmaa siinä mielessä. Ja treiteissä on long shot taker, ja näin ikään. Sitten Ring sai tuossa FIFA lopulla informin, ja Ring ei ole myöskään ollenkaan mitenkään hassumpi kortti. Niin kuin tästä tulee aika hyvä hopea CM, niin kuin aika tälleen monipuolinen. Ei ollenkaan hassumpaa. Täälläkin on high sama kuin hetemailla. Pelipaikat CDM kautta CM. Sitten käydään tästä vielä Moisander vaikkapa läpi vähän yksityiskohtaisemmin. Eli edelleen löytyy tämä yksi, tai niinku jännänä faktana tämä 5 weak footi, mikä kyllä niinku on aika jännä, mielenkiintoinen. Niinku harvalla topparilla 5 weak footi, mutta Moisander kuuluu siihen harvaan ja valittuun kastiin. Yksi, joka tulee meillä ainakin toprakilolle, ainakin viime Fifassa, en muista onko tänä vuonna, onhan niitä muitakin, mutta kuitenkin kohtuullisen vähän. High medium, että Moisander nousee edelleen jonkin verran, vaan 2 skillit, mutta se on topparilla aika vakiokin. Treiteissä on long passer, ja sitten näihin in-game statseihin, niin niin mitkä se on taklistatsit? Slide tackle 76, stand tackle 77. Ihan ok. Hyvin perinteinen Moisander, ei niinku paljonkaan muutoksia aiempiin vuosiin ole tapahtunut tässäkään. Onko arkivalla myöskin tää weak foot? Ei oo enää 5 tähtä. Se oli joskus, en muista oliko enää viime vuonna, mutta ainakin jossain Fifassa oli 5 weak foot, mutta tässä on 4 tähteä ilmeisesti. Ja Suomen ehkä paras pelaaja on Lukas Radiski, 81 overall. Moni on mielestäni jopa niinku taas sanonut enemmänkin ratingia. Mitä te ootte mieltä? Oisko pitänyt olla 82 tai 83 vieläpä? Kertokaa. Huikean kaudenhan tää siis pelas Bundesliigassa. Tradeissa on long throw, mikä on tosi tärkeä ja comes for crosses niin ikään. Ja näitä statseja sitten, veskastatsit löytyy täältä, eli 79 diving, 77 handling, 73 kicking, 79 positioning ja 85 reflexes on tuolla parhaana statsina. Ja näin, tässä on Radetski käyty läpi. Markkanen, perinteisesti tosi vahva kaveri, eli täältä löytyy strength 91, ja täällä on siis pituttakin 6'6", että todellinen monsteri. Löytyy Sauli Väisästä myöskin, ja totta kai näin edespäin. Eremenkoa tässä ei ole, koska edelleen on pelikielossa, niin ei kaiketi tuu ollenkaan Fifaan, vai tuleeko? Mä olettaisin, että sitä ei tuu ollenkaan meinaan just sen pelikielon takia. Tässä on Suomen maajoukkue täällä niin kuin aika nopeasti käytynä. Otetaan toi Lot vielä tosta noita in-game statseja vähän, eli Lodilta löytyy jonkin verran vihreitä myöskin, on shot poweria, short passia, long shotsia, olisiko tälläkin long shot rate kenties, vai ei oo, hetemailla oli samantyyppisellä statseilla toi long shot rate, ja näin, ja joo, ei mikään spessu, sori mä sähläin, mutta ei mikään spessu Suomen maajoukkue sinänsä, mutta se hyvin perus Suomen maajoukkue, Toivio löytyy täältä. 90 jumpingillaan, se on tommonen niinku, ja 86 shot power myöskin niinku täällä jännänä yksityiskohtana. Ja täällä on pari oikein hyvää statsia, strength 79 myöskin, että ei oo hassumpi toppari myöskään. Ja traded, se on nimenomaan power freakik, et niinku, siihen vähän toi shot powerkin viittaa. Myöskin hyvä vaparehtien tarkkuus, että kaiketi Toivio sitten osaa ampua myöskin oikeesti vaparit. Körsiska 6 myöskin, että tää ei kyllä osaa vetää toppariksi. Tosi long shots vaan 5-7 ja finishkin 4-6. Et hyvin valikoivaa selkeästikin toi niinku veto-ominaisuus sinänsä siinä. Mutta nyt tää on aika lailla käyty loppuun asti koluttu. Että mennään sitten vielä HJK:han ja tsekata, että minkälaisia pelaajia tänä vuonna sieltä löytyy. Siellä oli paljon lähtiöitä, Taije Taivoo lähti, Oduamadia ja näin edespäin, näitä hyviä pelaajia, jotka ei pelaa, se on Rest of the Worldissa vissiin tänäkin vuonna. Meillä Suomen, tai siis Veikkausliiga ei tullut vieläkään. En kyllä odotin sitä, tai olisin halunnut sitä, mutta niin kuin sille odottanut, että niin kuin en usko, että se olisi tullut, eikä myöskään tullut. Että edelleen HJK on aina suomalainen joukkue Fifassa. Mitäs muita täällä Rest of the Worldissa sitten on? Täältä löytyy AEK Athens, Vertaxi, tämmönen tavallaan tähtitiimi, ja sitten MLS All Stars. Adidas All Stars, nämä on vähän oikeastaan mun mielestä jopa turhia. Mä en tiedä, pelaks niillä juuri kukaan. Ehkä näistä on joillekin iloa, mutta meitsillä ainakin niinku ei ole tullut koskaan tyyliin pelattua. Näitä voi ostaa tuota katalogista, mutta joo, jätän nyt ostamatta kuitenkin. Sparta Praha, Shakhtar Donetsk, PAOK, Panathinaikos, Orlando Pirates, Olympiakos, Kaiser Chiefs, eli tässä on niinku Rest of the World. Mutta HJK:han nyt sitten. HJK siis on lisenssoitu myöskin tänä vuonna, että Adidaksen kittiä löytyy sieltä. Vaan 1,5 tähteä annettu tälle niin kuin joukkueelle reitingiä, mutta se ei ole mikään yllätyskään, että taisi olla viime vuonnakin 1,5, vai oliko 2 tähteä, mä en ole nyt aivan varma. Parhaita pelaajia täällä on tosissaankin, Rafinhaa löytyy Annan, Pelvasia,
Mutta siis niin kuin sanoin, paljon lähtiöitä, oli se Morelos lähti myös, olisiko ollut Rangers, jos se väärin muista. Tanaka löytyy edelleen, tästähän tuli tää bronssifa, mikä shooting oli aika hyvä, että Tanakalla on hyviä statseja. 84 agility, 89 balance, 77 stamina, 80 sprint speed, tai ei ollenkaan mitenkään hassumpi, nopea kämiksi. Longshot 72, Short Power 75 myöskin. Tää on tänä vuonna HP-kortti uuteessakin, mitä oletettavimme. En usko, että se mihinkään 64 myöskään niin kuin Ultimate-tiimissä tiputetaan. Varmaan se kortti on oikeastaan julkaistu jo, mutta en ole siihen törmännyt vielä. Voisi Footherista tsekata tämän jälkeen. Vaan kahdeltä skillit tosi toisaalta. Se ei ole hirveän hyvä. Medium. Tosissaan japanilainen kaveri ja treiteissä ei ole mitään kuitenkaan. Peiposta löytyy, sit on tää Chalo, tai miten laustaka, mä en tänne nimestä tiedä. Tsekataan toi Annan tästä näin, elikkä täältä löytyy jälleen kerran fyysiset ominaisuudet on aika jees, et niinku hyvä balanssia, agilitya, sprint speed ja strength, no strength on mikä älytön, mut sit Composure 77 on myöskin niinku yllättävän hyvä niinku 6-5 rated pelaajaksi. Mut sitten kun päästään näihin niinku tavallaan niinku pallollisiin taitoihin ja tälleen, niin näin sitten ookka niin kauheen kummosia loppujen lopuksi. Ja kaippa tosta voi sitten tsiikata vielä pari pelaa. Otetaan toi Patronen tosta haltuun ainakin. 33-vuotias toppari jo, jonka strength on 77, jumping 86, shot power 75, joo, slide sekä stand tackle on 60 ja täällä treiteissä tuskin on mitään. Siellä on kaksi treittiä, elikkä injury prone ja sitten long passer, okei. Okay. Joo, sitten Rafinha, vissiin korkeudet HJK-pelaaja 6-8 tänä vuonna, vai onko täällä mitään korkeampaa? Ei ole, Tanaka on sitten hyvänä kakkosena. Mut miten sitten nämä in-game statsit? Ainakin Composure on ihan hyvällä mallilla laitapakiksi. Curve 74, mut Crossing on mikä älytön, että niin kun se Curve ja Crossing kompo toimisi laitapakilla hyvin, mutta kun Crossing on noin matala, niin en sit tiedä siitäkään. Plus tää oli aika hidas, tai tosi hidas laitapakki, että niin kun tän sprint speed, pace tulee olemaan noin 60, et ei mitenkään mairittelevaa. Joo, taklit on ihan hyvällä mallilla kuitenkin, et sentään jotain positiivista tässäkin äijässä. Taisi ehkä parempi niinku Fifassa toppariksi näillä statsilla kuin laitapakiksi, mutta tässä näin niinku pelipaikat on RP sekä LP. 35-vuotias myöskin, että niinku eipä HJK:nka tää niinku korkean retten pelaaja mitenkään nuori kaveri enää ainakaan. Ja miten tää Chalo sitten, mikä täysin finishing on? Tää on reiteis muuten target forward. Joo, eli targetti hyökkääjä ja finishing on 54. 54 finishing, 64 retted hyökkääjälle, joka on vieläpä niinku target hyökkääjä. Erittäin köyhä, onko tää edes vahva? Ei, 65 strength vaan. Aggression tosta 87, se on hyvä. Sprint speed 77, reactions 80. Okei, okay, mutta ei nyt hirveesti niinku vakuuta, tai niinku Ei niinku millään, ei millään muotoa vakuuta niinku nää statsit kylläkään. Olisiko tää vähän parempi hyökkääjä? Ainakin löytyy high-low ja vähän nopeampi, selkeästi nopeampi kaveri. Agility ja balance on ihan ok bronssiksi. Finishing 6-2, ei sekään mikään älytön, mutta kuitenkin huomattavasti parempi kuin 5-4. Ja varmaan taisi niinku, olisiko tää HJK on ykkösyökkä, jos mä niinku pelaisin täällä, haluaisin niinku kilpailullisesti pelata. Toki kuka pelaa kilpailullisesti HJK:n tiimillä? Ei varmaan kukaan, mutta niinku jos nyt haluaisi, jos lähti siitä lähtökohdasta, onko tää pelvas parempi? No, eipä oikeestaan. Et jos oltaisiin niinku mahdollisimman hyvän tiimin, mä heittäisin ainakin tämän kärkeä ja tälleen. Joo, otetaan toi Ville Jalasto vielä tosta noin. En mä nyt ihan kaikkia jaksa tsiikata, mutta muutamat pelat kuitenkin niinku niille, joita kiinnostaa nämä in-game statsit. Elikkä Jalaston Ville on varsin vahva laitapakiksi kuitenkin. Et selkeästi parempi kuin Rafinha ja Fifaan. RP ja toppari pelipaikkoina niinkun mahdollisina. Kyllä! Ja oliko treiteis mitään? Vaan pelkkä injury prone. Okei. Okay. Pistetään Jalasto tänne avaukseen vielä tohon halmeen tilalle, kerran se voi topparia myöskin pelata. Onko vielä jotain muokattavaa tässä? Tanaka nyt ehdottomasti avaukseen. Mä heittäisin oikeesti otetaan Tanaka vähän tohon ylemmäksi Camin tontille. Tää nyt on sinänsä ihan turha. Okei. Okay. No joo, mun pitää, no okei, okay, venatkaa hetki. Mä koitan vaan vaihtaa sen kämiksi, noin. Niin tossa pitäisin Tanakaa. Tää olisi varmaan niinku tyyliin melkeinpä ideaali HJK-avaus. Missasinko mä joitain vielä? Kyllä tää Schüller voisi mennä vielä varmaan avaukseen. Otetaan se tämän äijän tilalle. Ja pistetään vielä oikeeseen laitaan kiitämään toi Lingman. Okei. Okay. Eli taisi, olisiko Savake vielä avaukseen? Kyllä, eli pistetään se tonne vielä. Vai voiko Mensah pelata oikeeta laitaa myöskin? Ei, se on nimenomaan oikea laita. Otetaan tollanen. Eli tässä olisi varmaan mun ideaali HJK-avaus. Ei mikään älytön, mutta se on mitä se on.
Ja otetaan toi Dene vielä maali. Kaiket isin niin laustaa, eikö toi saksalainen tai ääkuulus lausua eenä vai kuuluisiko? En mä ois varma. Mut joka tapauksessa, tässä oli FIFA 18 HJK-joukkue sekä Suomen maajoukkue, tämmönen pieni esittelyvideo. Kertokaa ihmeessä, mitä te olette mieltä tästä pelaista. Onko niinku reitingi mennyt aivan pieleen FIFAlta vai onko näissä ollut ihan hyviäkin reitingejä? Mitä te olette mieltä? Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä, tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityty videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!